Joo. Elikkäs testistä tänään tämmöiset ES-t. Ei oo mitään uusinta uutta, kun mun mielestä näitä myydään jo ulkomailla, mutta ensimmäiset Suomen tuonnit. Kävin hakkeen kaupasta ja minulta pyydettiin tämmöistä reaktiota näihin juomiin, niin tässä nyt niihin reagoidaan. Meillä on tässä vasemmalla Energy Drink Euroshopper Citrus ja oikealla Watermelon Euroshopperi. Katsotaan, onks näitä nykyajan kunkkuja vai onko nää ihan kurapaskaa. Aloitetaan tästä. Elikkä Watermeloni syrjää ja avataan tästä tämmönen Solar Citrus. Onko hyvä vuosikerta? Aika mid. No, oho, vähän kusahti. Tossa tommonen haju. Mä käyn hakee paperi. No niin, jatketaan pienen katkon jälkeen. Niin tämä haju. Näin. Tämä haju. Se on ihan samanlainen kuin Solar Citrus Megis. Jos tää on samaa, niin on vähän halvemmallakin sais Megistä. Mut katsotaan, ei mitään ennakkoluuloja. Kaadetaan sitä tänne. Ja huomataan, että se on keltaista. Katsotaan paljonko sinne voi lorottaa. Maistetaan vaikka tuon verran tosta noin. Laitetaan tuohon noin. Ja tossa on tuo. Tää on tämmöstä vettä aika lailla. Ja no niin, nyt maku. Joo, kyllähän tämä on tämmöinen Spritein makuinen energiajuoma. Sprite on omasta mielestäni ihan hyvä tuote. Kyllähän tää menee siihen 3/5. Eihän tässä mitään niinku erikoista oo, että perus Spritein makuinen 3/5. Otetaan seuraavaksi Watermelon. Seuraavaksi nakkastaan tästä tämmöinen Euroshopper Watermelon. Tämä on nyt vähän erilaisen makuinen mitä suurimmat osat normienergiajuomista. Niin minulla on kovat odotukset, että tämä on hyvä tuote. Minulla ei ole nimittäin henkilökohtaisesti kokemusta hyvää näistä vesimelonin makuisista. Onko hyvä vuosikerta? Oi että. On. Tuo loppu oli vähän antiklimaaksi, mutta kyllä oli. Otetaan haju. Semmonen vesimelonikarkki. Semmonen mitä ne myy siellä S-kaupoissa, niirtokarkkeja. Vähän semmonen. Laitetaan tänne. Tämä on punaista. Sirisee ja sorisee hyvin. Laitetaan tuohon. Niin. Ja sitten, niin kuin huomaatte, se on punaista. Lähdetään testaamaan. Oho,
ei mikään hullumpi. Ei tosiaan. Ihan hyvän makusta. Semmonen vesimelonikarkki. Tämä en tiedä oikeastaan miten no tekee mitenkään niinku yleensäkään energiajuomafirmat tekee nuo vesimelonit. Kaikki aika lailla saman makuisia, mutta tää on tuotettu aika hyvin. On onnistuttu. Ja nyt seuraavaksi siihen arvosteluun, että mitäs tämä vesimeloni migis. Vesimeloni eurosopperi saa, kyllä. Ja pitää ottaa vielä 3. Olen tullut siihen lopputulokseen, että kyllähän tämä on paljon erikoisemman makuinen kuin tuo Solar. No eikö se ei ole Solar Citrus, se on Citrus eurosopperi, niin 4/5. Ehkä hieman liian makea ja mehumainen tämä loppumaku, mikä ei ole ihan omaan makuuni, mutta on erittäin hyvä tuote. Molemmat on onnistuneita tuotteita ja joo. Ja sitten, että tästä videosta ei tulisi tylsä, niin tehdään näin, että otetaan 2 puolikasta uutta energiajuomaa ja nakkastaan tästä sekoitus. Saman makusta kuin tämä saman väristä kuin tämä watermeloni. Mutta onko maku eri? Lähdetään testaamaan. Ootapa. Vähän maistuu sitrus enemmän. Sen Spritein maku tulee. Ei tullut semmoista erikoista makuyhdistelmää. Aika semmonen decent 3/5. Joo. Mutta kyllä. Tästä maisteltiin nyt nämä 2 uusi energiajuomaa. Oli hyviä tuotteita. Ei aivan kärki top tier listiin päässyt, mutta kyllä näillä niin tulee. Mitä mä oon sanomassa? Siis kyllähän näitä nyt juo. Ja kyllähän nyt näillä saa sen pärinä aikaa. Mutta onko nämä sensaatiomaisia? Niin ei. Kyllä, tätä oli pyydetty multa tätä maisteluvideota. Kiitoksia, jos katsoitte tänne asti. Me näemme seuraavan videon parissa. Se ois moro.